Eli morjesta, mun nimi on Emil Sillanpää ja mä opiskelen ensimmäistä vuotta Lempäälän lukiossa ja mä harrastan jalkapalloa. Mä oon aiemmin harrastanut myös jääkiekkoa, että harrastus tästä löytyy. Ja mä oon ollut aiemmin Tetissä, Kiilolla, Jack and Jonesilla ja sitten K-Marketissa. Aiemmin en ollut vielä kesätöissä ja mulle on ihan sama, mitä mä teen kesällä, että mulle käy ihan mikä vaan työ, että ihan yksi ja sama siinä mielessä.